Lapsesi hieronnassa ja hyväilyssä kaikkein tärkeintä on läheisyys ja kosketus. Jotta kokisitte rauhallisen, miellyttävän hetken, valitse hieronnalle ajankohta, jolloin lapsesi tuntuu vastaanottavaiselta. Huolehdi siitä, että kätesi ovat lämpimät ja pehmeät. Pitele aluksi lapsen jalkaterää lämmittäen sitä kädessäsi. Hiero sitten jalkapohjaa peukalosi yläosalla. Vetele peukalolla ja etusormella kevyesti varpaiden välistä. Tee jokainen liike kiireettömästi, niin hieronta tuntuu miellyttävältä. Pitele kantapäätä kädessäsi ja hiero pohjatta kämmenelläsi. Liuuta sitten kämmentäsi jalkaa pitkin peppua kohti. Säilytä ihokosketus palatessasi takaisinpäin jalkaa pitkin, mutta vielä kevyempänä. Toista sama toiselle jalalle.